Niin mä nyt tulin näyttämään teille kuitenkin, että mitkä vaatteet mulla kuuluu siihen mun pien rooliin. Kello keskeytti mun paketin avaamisen, että siellä oli... Näkyykö tää lamppari täällä? Ota sitä vähän sinne savukoneeseen päin. Katariina. Huomenta. On juuri saanut vietyä lapset päiväkotiin ja viimeisenkin lapsen kouluun. Ja nyt mä lähden sitten ruokakauppaan ostoksille. Ja tänään pitäisi tulla mun tukkutilaus Iso-Britanniasta ja toivotaan, että se tänään saapuu, koska huomenna mä en ole kotona. Huomenna mä oonkin sitten Hämeenlinnassa. Siellä on Hämeenlinnassa sitten kuvauspäivä. Siitä mä kerron sitten lisää huomenna. Mutta joo, nyt mä lähden ruokakauppaan ostamaan perheelle sapuskaa. Kassitolkulla tietysti. No niin, ruokakaupassa käyty ja kotipihalle saavuttu. Perinteiseen tapaan kassit ovat pitkin poikin pitäjiä. Minä en ymmärrä, mä en saa ikinä näitä kasseja pysymään pystyssä, vaikka mä kuinka olevinaan ne asettelen hyvin, niin ne on aina kaatunut tuoltakin. Tavarat on lentänyt pitkin pitäjiä, mutta ei se mitään. Mä lähden sisälle laittamaan jääkaappiin tavarat ja sitten pitäisi tehdä vähän aikaa töitä ja sitten on lasten hakua taas 2:30 alkaen. Mukaan lähti panskua, perunaa ja vanhan ajan täysmaitoa ja vähän muroja. Mä tiedän, että nämä eivät ole mitään järisyttävän terveellisiä, mutta meidän rakkaat lapset ovat niin nirsoja. Ja vähän jogurttia ja lapset ei oikein välitä näistä luonnonjogurteista, paitsi ellei laita paljon hunajaa. Ja sitten vähän mansikkajogurttia ja koska luonnonjogurtti tarvitsee minunkin mielestäni hunajaa, niin hunajaa lisää. Ja hunajahan on ihan älyttömän terveellistä. Meillä menee hunajaa kyllä tosi paljon. Ja hunajaa tällaisenakin mallina ja vähän turkkilaista jogurttia ja dödö. Mä käytän aina vaan näitä hajusteettomia ja alkoholittomia ja pyrin myös löytämään aina sellaisia, mitkä ovat alumiinittomia. Mutta tässä taitaa jopa olla alumiinia, Mutta tuolta meidän lähikaupasta nyt ei aina löydy sitä, mitä pitäisi taas tilata jostain näitä vähän parempia. Mutta joo, voita lähti mukaan. Meillä syödään voita ei mikään voita. Meidän ajatusmaailmassa, meidän perheessä ajatellaan, että me ihmiset ja erityisesti meidän lapset tarvitsevat rasvaa ja mahdollisimman silleen niin kuin puhdasta, mutta niin kuin, meillä käytetään voita, meillä juodaan punaista vanhan ajan maitoa, täysmaitoa, meillä käytetään rutkasti hunajaa, meillä käytetään rasvaisia maitotuotteita kaikin puolin. Mikään ei ole meillä koskaan rasvatonta, vaan pyritään ostamaan hyvin rasvaisia juustoja, rasvasta maitoa, rasvaisia jogurtteja ja rasvaiset kermat. Ja me ollaan semmoinen perhe, että meidän ajatusmaailmassa rasva ei ole pahis, vaan ehkä suurin pahis on mun mielestä ne hiilaritkin. Mutta hiilarit ja niin kuin valkoinen sokeri ja semmonen. Mutta kyllä täällä näitäkin ei olla täydellisiä. Löytyy Paula Vanukasta lapsille, niin kuin sanoin. He on aika nirppanokkia, mutta sitten yritetään, että olisi aina paljon hedelmiä. Ostin mandariinia, appelsiinia, veriappelsiinia, banaania runsaasti ja sitten meillä on kiiveistä tykkäävät ja yrittää, että me yritetään vanhempina tehdä parhaamme, mutta niin kuin varmaan jokainen, joka on vanhempi, niin tietää, että aina se niin kuin asiat ei mene niin kuin ehkä haluaisit tai mikä olisi se täydellisin tapa tehdä. Että jos esimerkiksi perheessä on nirsoja lapsia, niin voin sanoa, että kyllä se vaan on vaikea niin kuin syöttää niille jotain munakoisolasagnea tai siis ne ei vaan meinaa syödä. Niitä on ihan tosi paljon hyviä kaikkia kasvisruokia ja sitten sellaisia niinku
mihin ei tule viljoja ollenkaan. Mutta kun ei noin vaan meinaa syödä, tuntuu, että noi meidän lapset, että jos ne sais päättää, niin hehän eläis nakilla ja ranskalaisilla. Mutta tietenkin vanhempana meidän vastuulla on lasten terveys, niin ei vaan voi aina syöttää nakkeja ja ranskalaisia. Että mekin yritetään parhaamme ja niin varmasti moni muukin vanhempi. Ja sitten ostin pullia lapsille. Meillä on isäntä sillä on kuvausviikko. On Hämeenlinnassa kuvaamassa tällä hetkellä ja on taas tämän pari viikkoa pois, niin lapset ikävöi hirveästi isiä, niin sitten ostin vähän moisilmäpullaa ja yritän niitä lohduttaa. Joku voi ajatella nyt siellä, että herkut ei ole hyvä lohdutustapa. No joo, ei ole, se on aivan totta, mutta tämä on vaan yksi elämä. Ei tätä nyt kannata niin vakavasti ottaa. Elämässä on pahempiakin juttuja. Mutta semmoista. Mä alan nyt mättää näitä ostoksia tuonne jääkaappiin ja sit mä aloitan tekemään töitä. Huomenta. Tänään on torstai 15. päivä ja tänään olisi siellä Hämeenlinnassa kuvaukset näillä näkymin, jos kopteri pääsee Helsingin päässä ilmaan. Ja on lähdössä jo Nordic Filmsin kuvauksiin, leffakuvauksiin. Mulla on sellainen pieni rooli lauseella parilla ja nyt mä alan laittautua ja juon kahvit ja sit mä lähden kohta, kun käsky käy, että nouseeko kopteri vai eikö nouse, että kuvataanko vai eikö kuvata niitä tänään. Niin sitten lähden ajelemaan tai sitten en lähde ajelemaan, katsotaan. Mutta mä ainakin meikkaan nyt valmiiksi, lapset just sain vietyä päiväkotiin ja kouluun ja nyt mä nopeasti meikkaan ja syön aamupalan ja odottelen, että tuleeko käskyä lähteä ajamaan Hämeenlinnaan vai ei. Semmoista. No niin, nyt on valmista hiuksista ja naamasta kuvauksia varten, mutta ei ole vielä tullut puhelua, että tarvitsisi lähteä ajamaan Hämeenlinnaa. Eli mä luulen, että kello on nyt vähän yli 10 jo, niin mä vähän epäilin, että ei välttämättä sitten tulekaan soittoa, että pitäisi lähteä ajamaan. Mä vähän luulen, että se peruuntuu tänään, että ei pääse kopterit nousemaan, niin mitä todennäköisemmin ei tule kuvauksia sitten tänään ja ne siirtyy sitten jollekin toiselle päivälle. Mut joo, täältä mä nyt niin kun näytän, tai siis niin kun oli tarkoitus tämmönen kuvausmeikki, että sellainen siisti ja edustava, mutta mä haluan viimeiseen asti, että jos ei vaan tarvii, niin mä tykkään enemmän nykyään tällaisesta neutraalista meikistä, että on niin kuin vaan ripsaria ja kulmat laitettu ja pikkusen huulet ja meikkivoide ja sitten vähän korostusta. Tai kauhean, mulla on ihan hirveät silmäpussit. Mä nukuin viime yönä tosi huonosti ja sitten se näkyy heti silmien alla, kun on univelkaa ja vissiin ehkä vähän jännitti ja sitten tälleen talvella kuivuu naama. Mä oon ihan hirveästi joutunut niistä ja mulla on tosi paljon siis nuhaa koko joulukuun. Mulla on ihan rohtunut ja sitten se näkyy näissä nämä, mä en tiedä mikä näiden nimi on, mutta 35-vuotiaana näitä alkaa tulemaan esiin, niin nämä korostuu sitten kuivan naaman kanssa, mutta no can do. Minä jään odottelemaan, tuleeko minulle soittoa ja jos ei tule, niin sitten ei tule, mutta onpahan nyt ainakin valmista. Mulla on vaatteet katsottuna, en siis todellakaan ole lähdössä, mulla on nyt kotivaatteet. Mä olen 95% elämäni ajasta kotivaatteissa, koska teen paljon etätyötä yrittäjänä. Siitäkin voi joskus puhua lisää, jos se kiinnostaa. Mutta niin, tosiaan. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa.
lähdetäänkö Hämeenlinnaan kuvauksiin vai eikö lähdetä. Saa nähdä. Mutta minä lähden nyt tekemään kotitöitä odotellessa, koska kaikki on valmiina, vaatteet on katsottu valmiiksi ja naama on valmis ja tukka on valmis. Mä en laita tähän muuta kuin korvikset enää, sellaiset ajattelin jotkut kultaiset nappikorvikset tai jotain, koska haluan pitää ja ohjaajakin sanoi, että pidetään semmonen tyylikäs huoliteltu, mutta ei mitään paarimeikkiä tai mitään, vaan se on vaan siisti edustava. Ja minun mielestä tämä on nyt sitä. Ripsarit, kulmat, vähän huulee ja huulipunaa en käytä, mutta mä käytän huulten rajauskynää tälleen näin ja sitten se leviää. Mä tykkään, että huulet näyttää semmoiselta mahdollisimman luonnolliselta. Mä en halua, että huulet näyttää tosi meikatulta. Mun mielestä se ei sovi mulle, joillekin naisille se sopii. Mut minun kasvoinpiirteisiin ei sovi sellaiset tosi tällätyt huulet. Jos joku siellä miettii, että onko huulitäytteitä, kun puhuin kasvoista, niin ei ole myöskään niitä ikinä laitettu. Kulmakarvat on omat, ripset on omat, mitään ei ole värjätty. Olen siitä onnekas, että mulla on luonnostaan tummanruskeat tai keskiruskeat ripset ja kulmakarvat. Ja pääsen silleen aika helpolla, mulla on hyvän malliset luonnostaan mun mielestä mun kulmakarvat, että silleen aika nopeasti ne on laitettu. Mutta joo, mä lähden tekemään nyt kotitöitä ja odottamaan, tuleeko puhelua vai ei. Älkää välittäkö. Mä harjoittelen tätä kuvaamista, mä en ole ikinä tälle itteni kuvannut. Mä oon todella surkea ottelee selfieitä. Ja ikinä en ole puhunut kameralle tälleen. Mä en tee mitään höpöttelystoreja ikinä tai reelsejä tai mitään. Että tää on mulle erittäin outoa ja se voi näkyä, se epävarmuus. Ja siitä, että mä en tiedä katsoinko mä tonne vai katsoinko mä tänne vai katsoinko mä tänne. Ja koska mun olo on vähän kiusallinen, kun mä en ole tätä tehnyt, mä en tiedä miten tätä tehdään, niin älkää välittäkö. Mutta kyllä se oma tekeminen sieltä sitten löytyy ajan kanssa, että mikä tyyli on itselle paras. Mutta joo, palataan. Tulin näyttämään teille kuitenkin, että mitkä vaatteet mulla kuuluu siihen mun pienrooliin. Ja nämä kolitshihousut eivät kuulu siihen. Mutta mulla siis kuvassa, jos mä saan kertoa tämän, niin mä kerron, että mikä mä olen. Mutta jos mä en saa kertoa, niin mä leikkaan sitten tästä osan pois. Eli mä esitän siis helikopterilentäjää Nordic Filmsin tuottamassa elokuvassa ja kuvaukset on Hämeenlinnassa, Vanajanlinnassa. Ja jos tämän sai kertoa, en leikannut tätä. Ja jos tätä ei saanut kertoa, niin äskeinen pieni pätkä, jossa kerroin, on leikattu nyt pois. Mutta joo, vaatetuksen varmaan saa kertoa. Niin on musta paita ja nahkatakki. Ja sitten tähän kuuluu myöskin näillä näkymin myöskin aurinkolasit, tämmöiset. Ja se on sitten siinä. Ja tosiaan housuiksi mä laitan, mä en ole varma laitanko mä mustat farkut tai sitten mustat sellaiset kangashousut. Mutta joo. Tämmöisillä kuteilla olisi tarkoitus, mutta kello on nyt 11. Mä olen nyt laittaa kaiken niin kuin valmiiksi, koska mun pitää lähteä välittömästi, jos tulee soitto, että pitää lähteä. Mutta kello on nyt 11. Mä vähän epäilen, että ei tule soittoa. Mutta minä jään odottelemaan ja nyt mä menen syömään. Mulla on hirveä nälkä. Mä syön jotain, teen ja sitten vähän, jos ei tule soittoa tunnin sisään, niin sitten tänään ei toteudu kuvaukset ja sitten ne on todennäköisesti vasta ensi viikolla tai joskus sitten paha sanoa, mutta katsotaan miten käy. Jatketaan. Huomenta. Tänään on perjantai ja
isännällä on edelleen ollut kuvauksia joka päivä ja huomenakin on ja hän tekee 6 päivää viikossa niitä kuvauksia nyt ja on pitkät työmatkat. Mutta tänään kuvaukset olikin lähempänä ja se ehti sitten avittamaan ja viemään lapset päiväkotiin. Ja mä sitten tänään pitelen etätyöpäivää. Ja äsken sain aamukahvit juotua ja älkää pelästykö, kun mulla on tosi tummat silmänaluset. Mulla oli eilen meikkiä, kun piti olla se kuvauspäivä, mutta ei ollut kuvauspäivää. Mä käytän aina vedenkestävää ripsaria ja tuntuu, että siis vitsi se ei vaan yhdellä kertaa lähde mihinkään, että sit aamuun kun herät, niin tuntuu, että on niinku ihan hirveän tummat silmänaluset, että on valunut ripsistä viimeiset jämät. Mutta äsken soi ovikello ja mulle tuli pakettia Iso-Britanniasta tukkumyyjältä. Ja mä ajattelin, että avataan yhdessä, mitä mä olen tilannut verkkokauppaan myyntiin ja kerron vähän samalla ehkä tästä osa-alueesta. Semmosta. Availlaan pakettia. Niin, avataan pakettia. Näin voi nähdä osoitetiedot. Tämä on nyt todellakin rehellinen boksaus raakaversiona. Vähän vaan amatöörimäinen, koska en halunnut, että osoitetiedot näkyy. Paljon ainen kun on paperia. Mä en oo siis, jos mä kerron taustaa, niin mä oon etsinyt siis koko syksyn luotettavaa tukkumyyjää, siis sellaista tukkumyyjää, jonka kaikki tuotantoprosessi ja kaikki niin kun on täydellisen läpinäkyvää alusta loppuun asti, joka myy. Ovikello keskeytti mun paketin avaamisen, että siellä oli, tänään on ruuhkaa näköjään, siellä oli näitä, siis mä en tiedä. Meillä käy aina ihan hirveästi Jehovia, sitten meillä käy hirveästi siis mä en tiedä mikä meidän kodissa on, se vetää hirveästi puoleensa. Kaikki näitä raamattotyyppejä ja Jehovia ja niinku ei sillä mulla ei ole mitään niitä vastaan. Ja kaikki lapset on kastettu ja mun isä on, edesmennyt isä on antanut mulle uskonlahjan ja mä oon niinku siis kyllä uskon Jumalaan ja uskon Jeesukseen, Kristukseen ja Pyhään Henkeen ja korkeimpia kaikkia auttajia ja näin, että kysymyksessä ei ole se, mutta mua vaan ehkä ärsyttää semmonen tuputus, mutta tietysti he eivät ehkä pahalla sitä tarkoita, että mä kyllä niin kuin uskon, mutta mä en oo uskovainen, mun usko on vapaata. Mun usko on vapaata, mun Jumala ei heitä ketään helvettiin eikä kadotukseen. Vaikka mä kuulun kirkkoon, niin mä en varsinaisesti enää ole moneen vuoteen ollut kristin uskovainen. Koska kristin usko sanoo, että mun kaltaiset ihmiset, ketkä kommunikoi henkien kanssa, niin mä joutuisin helvettiin siitä, että mä välitän viestejä edesmenneiltä esimerkiksi ja tuon lohtua heille, ketkä on menettänyt läheisensä ja mun Jumala ei sellaisesta heitä mua helvettiin.
Ja toiset sanoivat, että mediot on saatanasta, energiahoidot on saatanasta. No. Mä kyllä tiedän, että mun sydän on puhdas. Ja mä olen aito. Mä vilpittömästi teen hyvää ja mä tiedän, että mä en työskentele saatanan kanssa, enkä ole saatanasta. Mä oon kyllä kohdannut pahuutta niin ihmisissä kuin henkimaailman toimesta. Mä olen saanut kokea tai joutunut tai saanut miten vaan, mutta mä tiedän, että on erilaisia energioita. Voin joskus kertoa enemmän, jos se kiinnostaa, mutta no niin, sitten meillä jatkuu operaatio. Paketin avaus. Niin, yritin tässä ennen kuin ovikello soi, niin kertoa sitä, että olen siis monta kuukautta nyt etsinyt sellaista tukkumyyjää, kivien ja kristallien tukkumyyjää, kenen toiminta on täysin läpinäkyvää alusta loppuun asti ja kenellä on lähellä tai kenellä on suorat yhteydet kaivostoimintoihin ja näihin tekijöihin, ketkä muovaa tai tekee asioita niistä raakapaloista ja niistä kivistä. Eli nämä, ketkä tekee koruja ja kaikkia niin kuin niistä ja kaikki erilaisia veistoksia, että olisi niin kuin, tiedättekö, että olisi mahdollisimman vähän välikäsiä. Ja nyt mä olen sellaisen löytänyt pitkän etsiskelyn ja sähköpostiviestistelyn jälkeen. Ja tämä yritys, tukkumyyjä, niin heillä on suorat yhteydet esimerkiksi Madagaskarilla suoraan siellä kaivoihin. Ja tämä kaivos, mikä siellä on ja yritys, ketkä näitä tekee, niin heillä ei käytetä lapsityövoimaa, mikä oli mulla ihan prioriteetteja. Ja sitten, että työolot on hyvät, työajat on hyvät, tai niin kuin siis inhimilliset, tietysti ei nyt varmasti ole verrattavissa Suomeen, mutta että työolot, työajat, tai niin kuin palkka ja kaikki, että olisi mahdollisimman semmoiset niin hyvät nyt kun on mahdollista siellä päin maailmaa olla ja että ei ole sitä lapsityövoimaa ja ei ole sellaista orjuusmeininkiä ja sitten näillä tämä tukkumyyjä, kellä on yhteydet siellä Madagaskarin kaivoksiin, niin sitten näillä kaivosyrityksen sitten tuloilla tai näillä osittain niin sitten rahoitetaan Madagaskarissa. Mä en muista sitä paikkaa, mutta mä voin sen lukea kyllä tuolta, jos se teitä kiinnostaa. Mutta niin rahoitetaan sitten ja avustetaan niin paikallisia kouluja tai paikallista koulua. Ja niin. Nämä on täällä mulle tosi tärkeitä, että minä en halua myydä muuta kuin vain ja ainoastaan eettisiä kiviä, mitkä on eettisesti kaivettu, tuotettu, luontoäitiä kunnioittain, maaäitiä kunnioittain, ei niin, että riistetään ja tuhotaan luontoa, vaan että nimenomaan, ja nyt tämä kaivos, tai tämä tukkumyyjä, kenellä on yhteyksiä näihin kaivoihin, niin esimerkiksi heidän kaivosyhteydet, niin nämä kaivokset on semmoisia, missä suurimmaksi osaksi tehdään aika pitkälti käsin. Että on tietenkin näitä kaivureita ja näitä, mutta mahdollisimman pitkälle tekevät ihan niin kuin käsin kaivamista ja tämmöistä. Ja maaäitiä kunnioittain ja että mahdollisimman vähän hallaa luonnolle ja minä en halua. Mä suosittelen, että jos te joskus ostatte kiviä, minkälaisia luonnonkiviä vaan tai näitä tällaisia, niin suosittelen ihan oikeasti. Tuolla on ihan hirveästi väärennettyjä. Ja olkaa tarkkoja, mistä hankitte kiviä. Haluan tässäkin olla läpinäkyvää, eli minun yritykseni nämä kivituotteet tulevat Iso-Britanniasta ja
siellä on tukkumyyjä, kellä on äärettömän läpinäkyvää kaikki kivien alkuperät ja kaikki. Ja sieltä saa, heillä on kaikki todistukset laadusta, on mahdollista saada, että varmasti on aitoa tavaraa, laadukasta tavaraa ja koska heidän kaikki on niin läpinäkyvää, niin mä ajattelin, tai niin kuin mun intuitio sanoi, että nyt se löytyi. Mä oon heidän kanssaan viestitellyt ja heillä on niin läpinäkyvää kaikki tekeminen, että kattokaa, siinä on kaunis ametisti. Ametistikoru, jos kaikkea muuta. Tässä on hematiittikoru. Sitten mä ajattelin, että mä jaan teille vinkkejä joskus, että mistä tietää esimerkiksi mikä on väärennetty. Nyt äkkiseltään hematiittista voin sanoa, että hematiittia paljon myydään feikkinä tai synteettisenä. Hematiitti on sehän on sellainen punertava kivi ja siitähän sen nimi tulee, että sitä kun hiotaan ja leikataan tai mitä vaan, niin sehän on vähän sellaista punertavaa. Niin, hematiitissa oli mun pitää tarkistaa, mikä se kikka oli hematiitis. Olikohan se, että jos sitä tälleen vedät vaikka valkoiseen. No niin, mulla olikin käynyt nolosti ja mulla oli kamera lopettanut kuvaamisen. Jostain syystä kyllä kamera oli päällä, mutta se ei kuvannut. En tiedä, oliko sitten sormi hipassut keskeyttämään sen, mutta joka tapauksessa löysin sitten puhelimen tuolta albumeista tai tuolta niin tällaisia pystyvideoita, joita olin sitten tonne yrityksen someen kuvannut, että mitä olin tilannut, niin lisäsin ne nyt tähän näin, ettei tarvi uudestaan kuvata, koska olen hieman laiska uudelleen kuvailemaan montaa kertaa samoja juttuja. Niin tosiaan tälleen jälkiäänityksellä nyt kerron pikaiseen, mitä olen siis tilannut. Eli tilasin kasan tällaisia luonnonkivirannekoruja, joiden ideana on niin kuin syntymäkivi. Eli jokaiselle horoskooppimerkille on omansa kivensä, että tässä esimerkiksi oli leijonahoroskoopilla oli tuo tiikerin silmä ja oinaksille on tää ihana punainen jaspis ja nämä on tosi siis laadukkaita. Näissä on paksu kuminauha, todella jämäkkä, ei ole yhtään lörppä ja tosiaan selkeästi oli monin kerroin se kuminauha siellä ja paksua, niin ei varmasti katkea. Ja tässä on sitten tuon jousimiehen ja jousimiehen syntymäkivi on sodaliitti. Ja sitten tässä on vaaka ja vaan syntymäkivi on tuo vihreä aventuriini eli aventuriinikvartsi. Tosi ihanan näköinen. Sitten näissä koruissa on tuo horoskooppimerkkien tuollainen metalliseoksesta, ruostumatonta metalliseosta, niin tuollainen laatta, missä on sitten horoskoopin merkki. Ja tässä on härän horoskooppikivi ja härällähän se on ruusukvartsia. Tässä on sitten tuo kaksoset ja kaksosilla on musta onyksi. Ja tässä on tällaisia ihania luonnonkiviä, hiottuja luonnonkiviriipuksia. Ja nämä on tehty kanssa metalliseoksesta ja ovat ruostumatonta metalliseosta. Ja sitten näissä on toi hiotun kiven tuo, miksikä kutsutaan hupuksi, niin se on ohuesti laitettu kultakerroksella ja näitä on eri kokoisia, erinäköisiä ja eri luonnon kiviä ja nämä on mulla verkkokaupassa myynnissä sellaisena mysteerikivenä, eli mä sitten intuitiivisesti tilaajalleen valitsen kiven ja siihen sitten kuuluu kanavoitu enkeliviesti päälle. Nämä on tosi ihania ja tosi hyvä idea esimerkiksi lahjaksi. Ja tässä on tällaisia horoskooppikiviavaimenperiä tai syntymäkiviavaimenperiä. Ja näissä on siis luonnonkivi. Ja tässä on esimerkiksi kalat ja kaloillahan se on sitten tuo ametisti ja nämä on erikokoisia luonnonkiviä. Pääsääntöisesti muistaakseni oliko noin 3,5 senttiä kiven korkeus, mutta tietysti hiottu luonnonkivi niin koko ihan pikkusen vaihtelee. Tässä on esimerkiksi ton oinaan ja siinä edelleen punainen jaspis oli oinaan kivi ja sitten tässä on tuo
tuo rapu, ja rapullahan on kuukivi. Kuukivi on todella kaunis, ja mulla verkkokaupassa lukee sitten, että mikä on mikäkin. Ja nämä on tällaisia ihania koristeita avainnippuun esimerkiksi, tai sitten laukkuu tai miten vaan, tai taskuu. Ja sanotaan, että kun kantaa mukanaan omaa syntymäkiveä, oman horoskooppinsa syntymäkiveä, niin se vahvistaisi näitä horoskooppimerkki, mitä sä edustat, on se sitten aurinko, nousu tai kuu, niin se auttaisi kantajansa sitten, tai siis että kantajan nämä horoskooppimerkkien nämä luonteenpiirteet ja nämä, niin niitä positiivisia puolia sitten tuomaan esiin ja vahvistaisi niitä muun muassa. Ja sittenhän ne toimivat myös onnenkivinä. Ja kaikki nämä löytyvät ihan tällaiseen keskivertohintaan ja osa jopa halvempia kuin muilla, niin tuolta mun verkkokaupasta, eli www.holvi.com/shop/Katri-Marina. Tervetuloa sinne soppailemaan. Ja vaikka minun kuvauspäivä peruuntui tällä viikolla, mutta meidän 2 lapsen kuvauspäivä ei. Heillä oli tosiaan siis viikonloppuna Nordic Filmsin elokuvassa kuvauspäivä. Elokuva on tuo Musta joulu, jota meidän isäntä ohjaa ja on käsikirjoittanut ja tuottaa. Ja meillä sitten nämä 2 lasta ovat mukana elokuvassa. 2 vein Anopille hoitoon ja 2 toin tänne sitten kuvauksiin. Ja tosiaan kyseessä on meidän 3V ja 8V. Ja meidän 8V:llehän tämä on jo tuttua huttua, että 8V Kasper on ollut nyt niin kuin oli Tuomionsaaressa, Koston enkelissä ja sitten on ollut näissä muissakin elokuvissa, jotka eivät siis ole meidän isännän ohjaamia eikä käsikirjoittamia, mutta hän on ollut mukana niissä tuottajana, eli Mississä ja sitten Pöljässä, mutta tämä Musta joulu on sitten isännän ohjaama ja käsikirjoittama ja sitten myöskin tuottama. Eli tämä on nyt meidän Kasperin 5. elokuva. Ja Katariinalle tämä oli nyt toinen elokuva, että oli kesällä mukana pienen hetken verran tuossa Pöljässä. Mutta Katariinan toinen elokuva ja tällä kertaa hänellä oli myös vähän roolipuhetta siinä, mutta 3V:tä nyt on vähän vaikea ohjailla, että katsotaan miltä se näyttää sitten lopputuloksessa, mutta kyllähän tuollaista temperamenttista uhmaikäistä 3V:tä meinaa olla vähän hankala saada sanomaan niitä vuorosanoja sitten juuri oikeaan aikaan ja halutulla tavalla. 8V on huomattavasti helpompi sitten ohjata ja tuolle meidän Kasperille tosiaan hän on kun tällainen synnynnäinen näyttelijä, että hän tosi helposti kyllä osaa kameran edessä olla ja on tosi luontaisaa, että hän on kuin tehty tähän hommaan. Molemmat oli tosi innoissaan, kun pääsi isin elokuvaan mukaan ja isille niin sanotusti töihin ja sitten palkaksi tuli leluja tietysti ja herkkuja. Mutta hyvin meni kuvaukset noin niin kuin loppupeleissä ja sellainen oli meidän kuvausviikko minun ja lasten osalta. Minun kuvaukset sitten toteutuu jonain toisena päivänä. Täällä ota sieltä niitä. Katariinan ja Kasperin kuvausosiot kun oli kuvattu, niin heiltä päättyi päivä siihen, mutta isäntä jäi sitten vielä jatkamaan kuvauksia iltaan asti. Ja me lähdettiin sitten kotia, Anoppi miehensä kanssa toi loput lapset meille kotia ja alettiin tekemään ruokaa. Ruuaksi tehtiin perunamuusia ja uunimakkaraa, mutta en nyt lämmittänyt uunia moisen takia, tehtiin pikkugrillissä ja siihen sitten pieni salaatti ja ruvettiin syömään.
ruuan jälkeen mä lähdin sitten vielä pihalle kolailemaan. Meillä yleensä isäntä tekee nuo pihahommat, mutta tietysti silloin kun hänellä on kuvausviikot, niin silloin mä hoidan tietysti luonnollisesti ne. Sellainen oli meidän kuvausviikko. Toki minun kuvauspäivä nyt siirtyi hamaan tulevaisuuteen ja teen siitä sitten oman videon erikseen. Kiva jos katsoit tänne asti. Moi moi!